Ja tervetuloa taas South Parkin ihmeelliseen maailmaan. Minä olen Jeffrey Akemire, teidän juontajanne tässä pelissä. Ja teidän tässä pelaudussa itse teidän juontajanne. Ja jatketaan siihen, me ollaan viimeksi jääty. Ja viimeksi jäätiin sellaiseen kohtaan, että saatiin hoidettua kaikki noin... natsisikiöt tuolta... Unplanned Parenthood aborttiklinikalta. Whatever's written on these documents is somehow the key to us recruiting the girls to our army. Is that what you're trying to tell us, new kid? Yep. Come on, spit it out. Getting that document translated isn't going to be easy. To breach the kingdom to the north, you'll have to assume another identity. Your name is no longer Commander Douchebag. It is now... Harry Bobbinski from Cleveland. The quickest way to the kingdom to the north is through the Lost Forest. Head north, then north again, north... And then north. Huh. Better get a real passport photo first, or you won't make it past border control. No niin. Ei. Vaihdetaan peruukki. Eli ensin tehdään tämmönen juttu. Vaihdetaan... Inventorista toi... Meille tää peruukki nyt ensinkin. Palataan varman päälle ja otetaan myös... Meikit vittuun naamasta. Näin. Ja mennään sinne fotodojolle, joka on siinä lähellä sitä paikkaa, lähellä sitä. Voi vittu. Mutta koska pelailu alkaa olla aika lailla loppusuoralla, niin tota, mä kysyn teiltä, että tää tulee kuitenkin tulee olla jollain tavalla kysymyksenä tässä vaiheessa, niin kiinnostaako teitä katsojia se, että minä kävisin jotain näitä sivutehtäviä tässä varmaan vaikka pelaa niin tämmönen tarinan jälkeen sitten läpi, että olisiko jotakin niin kuin, se, tai haluaisitko joten nähdä näitä sivutehtäviä läpipeluita? Hi, here to get your passport photo taken. Just head into the room there and we'll get started. Jotenkin mä luulen, että tää ei tuu päättyy hyvin. Step between the lights, please. That's great. Okay, smile. Oh, do you have anything else you could wear? Could you try something else on? No, tell you what. How about just no shirt at all? Let's try that. Okay. Yeah, that's gonna work better. Here we go. Oh, those pants don't work with the lighting. Could you roll up your pants, or you know what? Just take the pants off too. Nope. Those pants just aren't working for me. Nope. If you want a passport, you're gonna have to lose the pants, pal. Nope. Okay, that's good. Really nice. Oi vittu. Yes, very nice. How about we lose the underwear? You sick son of a bitch! You'll never take me alive! Jaha. Mitähän hän olikaan toi mies? Tuo mies oli... pedofiili! Oi vittu! Pedofiilitkään eivät...
Lol. Saatana lolikoni. Nykyinen sotakoni. Noin, vittu lähde sieltä. Wow, good job, kid. You're quite the fighter. All right, let's get this over with. Say cheese. Congrats, kid. You have your first passport. No voi vittu. Vielä et se otettiin silleen, että mulla on vittu pelkät. Noi kalsarit vaan jalassa. Necromancer robes. Necromancer gloves. Okei, eli otetaan surgical scrubsista. Noi. Pois. Laitetaan ne tota. Pentagram patch. Ja toi Valkyrie patch. Vakavasti otettava necromancer. Kaikki paskaks vaan. Mikäs täällä? Niin taas oli kun pedo. Hakataan sut oikeesti vielä. Saatanan pedofiili, homo, whore. Pedofiili. Kastroidaan sut vielä. Congrats, kid. You have your first passport. No. Yes. Nyt lähdetään kohti niin pohjoisen kuningaskuntaa, joka löytyy täältä päin. No, ei mä tarvitsekaan mennä tänne. Mennään tänne suuntaan. You should bring Jimmy here, but I think he'd like it. Okei. Okay. Dragon Shout. Hetkonen. Dragon Shout. Noin. Mennään läpi. Mennään tästä vaan tonne. Pohjoiseen vaan. Tiedättekö muuten mikä on tämä kyseinen pohjoisen kuningaskunta? Se on... Where you go. Ah, I see you have a passport. All right, hand it over. Papers appear to be in order. Very well. I hear Canada. Access to the great nation of Canada. Open the gate. Oh, I'll do it. Hello. There we go. Hmm.
Welcome to Canada. Canada. Jei. Mitäs täällä on? Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? No, et nyt pysty, koska meillä ei ole kanadalaista rahaa, niin me ei... Ah, niin tuolla on muuten valuutan vaihto. Welcome to the Bank of Canada. Oho, American money. Noin. Meillä on vähän rahaa. Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? Mitäs meillä täällä on? Noin. Nyt saatiin vähän rahnaa täältä, niin se on hyvä juttu. Why is your money all green and ugly? Käydään täällä. All hail the prince and princess of Canada! Well, well, kyllä. What have we here? A hero from the south? Not just anyone can pass the guard at the great border. You must have beaten the odds and obtained a passport. I am the prince of Canada, and this is my lovely wife. How can I help you? What's this? Sorry, but I don't know what this says. I've seen this language before, but I believe it's only spoken in a specific part of Canada. I suggest you travel west of here and seek out the Earl of Winnipeg. He can tell you where in Canada they speak this freakish tongue. But I warn you, the wilderness of Canada is filled with dire wolves. You know what dire wolves are, right? They're like wolves, but they're dire. Mutta joo. Jatketaan eteenpäin, niin me pitää muuten mennä tuolta kautta. Koska tuo vitun homo haluaa. Jep. Hold it right there! Here are your photos with the prince and princess. Would you like 2 8x10s or 6 5x7? All right, there you go. You can exit right through there. Well, I would have picked a 5x7. Noin. Ei jatketa matkaa. No niin, jatketaan matkaa vielä eteenpäin. Niin me pitää mennä Winnipegiin, mutta kun toi saatanan suvet. Noin. Welcome to Winnipeg. This is a conservative township, so mind your P's and Q's. Do whatever. Terve. Ah, yes. This writing is definitely Canadian. But why should I help a foreigner when Winnipeg is completely overrun with dire bears? Tell you what. Kill off all the dire bears in the north of town and I'll help you however I can. Phil, we need to work this out. God damn it. First strike tripping, son. I need you, man. On ground stomp. Noin. Sitten on. Butter's hammer. Thank you.
Yksi. Bear ball. Out. Cure potion, cure potion. Ai. Vittu. Viimeksi kun mä tein ton, niin mä en kyllä kuollut tuo. No voi vittu, mä pitää ensin käydä sen tuolla ja... Mä käydin tuttaa jo tätä, niin mä kuulen tavattaa ne. Nyt ne. Noin. Otetaan advantage niistä. Professor Chaos. No niin. Hammer of Chaos. Noin, kaikki kolme on kuolleet. Dire Bear Pelt. By Jove, you've done it! Look at all these Dire Bear Pelts! Now I can finally make a Dire Robe! Alright, give me that document. Yes. This is actually written in the language of Eastern Canadian. The Minister of Montreal can translate it. But I'm afraid the prince has imprisoned the minister of Montreal in the caverns of Quebec. I will speak with the prince. Return to him, and he should let you speak with the minister. Boy, oh boy, I will have the most dire robe in all of Canada. Yep. I'd like to help you, but I think this might be another ploy by the Bishop of Banff to have Montreal allowed back into the kingdom. Some Canadians think our nation should be united again, my lord. Shut up! Who the fuck are you? Listen, it's all because the Bishop of Banff is a liberal. He does these things just to make life difficult for me. I must ask you to perform another noble quest. Go to Banff and kill the bishop. Kill the Bishop of Banff? Shh, you, shh. Kill the Bishop of Banff for me and bring me his balls as proof. Do this, and I shall allow you into the catacombs of Quebec. Make haste! Mwahaha. God damn it.
Noin. Jatketaan matkaa. Hetkonen, niin eikö täällä ollut täällä Banffissa tai sellaista, mikä niin tota... Vaikuttaa ihan perkeleesti meikäläisen. Pelaamiseen tulevaisuudessa. Discus of Bleeding, tuli hyvä ase. Tosiaan, otetaan käyttöön Discus of Bleeding. Ja vaihtaan... Pum. Oi, suoraan päästäänkin hyökkäämään. Vittu. Noin. Professor Chaos. Oi. Chaos Claw. Voi vittu. No. Ja sitten. Please. You don't have to kill me. I'll go away and the prince will never know I'm alive. Please. Take these dire pig testicles and tell the prince they're mine. Finish off the bishop. Maybe if you replace his balls with the pig balls, he'll come back to life again. Dire scepter. Okei, käytetään tota Gnome Pickaxe headiä tuohon Dire Scepteriin. Saadaan hyvät lopputulokset. Pitäisikö mä käydä muuten täällä? Welcome to the shop. Can I interest you in my wares? Consumables. Equipment. Mulla oli tää Bishop Mitre itseasiassa silloin striimiläpipelun aikana. Tuo on hyvä, mutta käydään täällä sitten myöhemmin tuota, kun ollaan tapettu nää karhut ja muut. Tuolta niin saadaan vähän rahnaa niistä.
these are indeed... Must we kill the... Is he dead? Did you kill him? Yay, the bishop's bows! Now religion won't interfere with government. How can we ever repay you? You said you would free the Minister of Montreal, my lord. Sorry, no can do. With both the bishop and the minister taken care of, my throne is secure. But my liege, we made a promise. Shh, you. Shh. Oi vitun prinssi. You must speak with the Duke of Vancouver. He can help you get into the catacombs of Quebec. Give the Duke this. Hurry now. Vancouver. Hmm. Hockey-jätkiä. Yes, yes, I know. But Ottawa is clear on the other side of Canada. How are we supposed to get there? Uh-huh. Yes, I see. Oh, wow. No, I didn't know that. Yes, come on. Yes, I hate that guy, too. No, I haven't seen that yet. Hmm. Mikäs toi on? Ranger patch. Okei. No. Ollaan saatu hyvä. Hyvä kypärä tohon alle. Terve. A letter from the princess. The... Why, according to this, the prince had something to do with the bishop's murder and has imprisoned the minister unjustly. Young man, if you wish to brave the catacombs of Quebec, you would have to speak with the monks who live to the southeast of town. Mm. Only they could train you in such sorcery. Mutta joo, täällä on varmasti jotain muutakin murskattavaa, joten... Katsotaan nyt myöhemmin, mutta nyt käydään, niin ensin käydään. Perkeleen hokikondi. No niin. Terve. Somebody's making brownies. What is the sound of one anus farting? Who are you? Now you know. Who are you? What is the sound of one anus farting? Now you know. Pinky moment. He knows dragon shout. Any magician's apprentice can dragon shout. It's not like he farted into his hand and hit you in the face with it, Philip. If he's really good, how come he can't sneak a fart behind your fat? The sneaky squeaker! Very impressive. He is worthy no. of our training after all. Sain kaikki pierut hoidettu tuosta ja nyt sitten neljäs ja viimeinen pieru, joka siis on... Your magic is impressive, young American. Hmm. Not since Eric von Thunderpants of Nova Scotia have we seen such prowess. But now, you must learn to control your anus muscles in just the right way to change a spell's frequency.
Some objects seem too large to be damaged by magic, but now I will break through it with Nagasaki! Here, watch again! Now you try! Believe in yourself! Yep. No. Battle. These three pedophiles from Alberta will have their way with you unless you damage them all with one move. Nagasaki! Mwahaha. That's it! You have the power! Yep. Äkkiähän toi hoidettiin. Se on tuonne maailmanlopun pier. And don't ever, ever fart on a man's balls. Täällä on joku Suomi-fanaatikkokin. Mä tulen sininen ristipaidassa. Joo. Nyt lähdetään kohti Quebecin. Quebecin noita katakombeja. Ah, Nagasaki. Noin. Muuten pitää varmistaa, että onko mulla manaa. Ei ole manaa nyt, perkele. Parkalla minulle ei ole manaa. Mutta sähän me ollaan äkkiä kuule hoidettu alta pois, että meillä on manaa tarpeeksi, kun noin ja näin, ja nyt mennään kohtaamaan kaikki nuo meidän ystävämme. Pieru Nagasaki. Noin. Laitetaan tästä. Yksi. No voi vittu. Sitten sinä. Viimeisenä sinä. Noin. Saatiin kaikki noin pois alta. Ja kerätään kaikki, mitä noista lähtee. Noin. Ja nyt sitten käydään vielä hakemaan täältä tämmöstä. Noi tavarat ja Barbarian Armor. Kohti tutetaan totakin jätkää, mutta no niin, nyt tutetaan tätä jätkää. Terve! Voilà! Bonjour! Merci beaucoup! Ja tässä vaiheessa vaihdetaan Necromancer Robbi Barbarianin armoriin. Otetaan Necromancer Robista toi Batsi pois, mikä siinä vasta olikin, eli tämä, se
Oliko se level 12 batsi jopa? Hetkona. Pentagram batsi, joo. Joo, sitten tota... Perk unlocked, eli... Meillä on ilmeisesti tullut uusi perkki ja mehän joudutaan laittamaan se mihinkään muuhun kuin... Second windi. Laitetaan second windiin, koska se tarve on aina suuri. No niin. Ai niin, toi biisi on tosiaan toi Blame Canada. Blame Canada, joka on siis tossa siinä mikä tää leffa nyt on? No niin. No. Tässä on oikeastaan meneekin tää pelailu näin, kun se menee. Hetkonen, oliks sen... Ah, no niin, no nyt se puhistu. Mutta niin tosiaan... Koko ajan alaspäin kun mentiin, se sanoi, että... Mutta niin, onko muuten mulla Jimmy the Bard? Mun kaveri, tää partyssä. Kyllä täällä on. Oh boy, the cattle ranch, we're here. Excuse us, hello? Hey, get off my ranch! Sorry to bother you, sir. We are elven warriors of the forest. I understand you might have a flute for sale. You wanna buy the flute? It just so happens I'm a level 10 bard. And a flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Of enchantment. Magical songs of enchantment. A flute is just what I need to play... A flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Magical songs of enchantment. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Magical songs of enchantment. Magical songs of enchantment. Mitä vittua? Ei. Vitun... Magical songs of enchantment. A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Mitä vittua nyt? Magical songs of enchantment. Magical songs of enchantment. A flute is just what I need to play magical songs. Tää vitun paska nyt jumittu. Enchantment. Yeah, well, the only problem is the flute's in the barn and there's where the crazy cattle are locked up. Damnedest thing I ever saw. Some of the cattle started acting real funny. I tried to calm them down, but they shouted something in German and then tried to kill me. Well, don't worry, sir. You just need the help from a level 10 bard and his warrior friend. Leave it to us. All right, if you say so. Here's the keys to the barn. Niinpä tietenkin. Let's go. Fuck you, boy. Looks like we got a fight on our hands. Okay. I'm just a humble boy. Surely my music is no match for a hero like you. No, otetaan tämmönen pikkunen manaputeli. Katsotaan riittääkö se pieru. Ei riittänyt Nagasakin vielä. Perskele. No. Pyydään yhtä tommoista.
Anna tota pieni puteli manaa tolle tota. Näin. No niin. No niin, kiva. Nehän paksahti. No niin. Nyt takas Ranger Billin luo. Hey, you did it. You elves were pretty all right. Did you find the flute? I sure did, Ranger Bill. And now my bardic abilities will be greater than ever before. Well, you earned it. See you around. No niin. No niin. No niin, tänne taakse. Tältä takaa. Takaa sitten tuonne. Tyttöjen luo tänne. Noin. Olis kyllä hieno, jos pystys. No no, shit. Jaa, pimentyy. Mutta tämä jakson onkin tässä ja jatkakaamme tästä sitten ensi kerralla, kun pelinä meillä on South Park, The Stick of Truth. Ja tosiaan viimeinen ensi kerralla oleva jakso tuleekin luultavasti olemaan meidän tämän sarjamme viimeinen jakso. Joten siihen asti se on mun puolestaan morjentees!